siellä presidentti François Hollandein vahvistus. Laki meni läpi selvin numeroin, mutta itse äänestyksen aikana Ranskan parlamentissa nähtiin homoliittojen vastustajien kova-ääninen protesti. Metelöijät poistettiin istuntosalin lehtereiltä kansanedustajien buuauksen säästyksellä. Istuntosalin ulkopuolella nais- ja miesparit juhlivat tulosta näyttävillä suudelmilla. Lain kannattajat odottelivat äänestystulosta aiemmin päivällä jännittyneinä. Normal que ça passe. L'égalité, juste, c'est pas. On ne devrait pas avoir à se bagarrer pour des choses qui sont normales. Nous, on enlève rien aux autres, ils ne verront pas. On me dit qu'est-ce que je fais, est-ce que je vis, avec qui je le fais, avec qui je vis. C'est pas bien. Non, quoi. Je suis contente. Vraiment, je suis contente. Kanadassa junaiskun suunnittelusta pidätetyt miehet